Hyvää iltapäivää kaikille jo paikalle saapuneille ja tervetuloa tähän yhteistyöllä parempaa palvelua webinaariin. Ja tänään tässä iltapäivällä puhumme asiakasohjauksesta ja meillä on siihen useampi eri näkökulma. Olemme tässä järjestötyöllisyyden kuntakokeilussa VATESin hankkeessa tehneet pari työpajaa tuolla Rovaniemen seudun kuntakokeilussa. Ja siellä on ollut sekä kuntien että kolmannen sektorin osallistujia ollaan pohdittu asioita monelta kannalta ja päädyttiin tähän asiakasohjauksen tai asiakasohjautumisen tematiikkaan ja päätettiin siitä sitten järjestää tämän iltapäiväinen työpaja. Ja tämähän on tietysti myös valtakunnallisesti puhututtanut paljon, ainakin työllisyyden kuntakokeilujen alusta alkaen tämä asiakasohjaus ja sen haasteet ovat olleet tapetilla useilla eri alueilla. Ja vieläkin on siinä paljon tekemistä. Laitan tuosta näkyviin tuon meidän iltapäivän ohjelman tässä samalla. Mutta pidemmittä puheitta kutsun sieltä Sanna Mäensivun puhumaan kunnan näkökulmasta asiakasohjauksen tarpeisiin. Hei vaan Sanna. Tervehdys. Saanko ottaa tuo esitystila haltu? Hyvä, oikein hyvää iltapäivää kaikille minunkin puolesta ja terveiset tosiaan täältä pohjoisesta. Hieman viivettä tosiaan tänne Rovaniemelle asti. Ja otsikkona mulla on sitten kunnan näkökulma asiakasohjauksen tarpeisiin ja ehkä juurikin tuota taustaa vasten, mitä Anne tuossa alusti. Eli näitä kuntakokeilujen näkökulmasta myöskin tämän asian avaamista. Olen tosiaan Mäensivu Sanna, toimin työllisyyspäällikkönä täällä Rovaniemen kaupungissa ja sitten myöskin koordinoin tätä Rovaniemen seudun kuntakokeilua, jossa on Rovaniemen kaupungin lisäksi sitten Tornio, Kemijärvi ja Sodankylä myöskin mukana. Ehkä tässä yhteydessä enemmänkin sitten tämmöisen ison kaupungin ja tämän Rovaniemen näkökulmaa tähän asiakasohjaukseen sitten käyn läpi. Tässä on semmoinen meidän visio, jolla me lähdettiin tuohon kuntakokeiluun mukaan ja kuntakokeilun tuohon hakemukseen myöskin kuvattu, eli hyvin vahva tahtotila siihen, että se asiakasohjaus toteutuu ja onnistuu ja siihen, että hyödynnetään sitten tätä alueen hyvää yhteistyöverkostoa mahdollisimman paljon ja sitten keskiössä kuitenkin tämä työnantaja ja työnhakija-asiakas. Tämä oli se lähtökohta, mistä kokeiluun lähdettiin ja nyt tässä sitten vuoden aikana hyvä oppikoulu tästäkin käyty, että mitkä asiat täällä sitten ehkä sitä edistää ja mitkä asiat taas sitten toisaalta vaikeuttaa sitä, että saataisiin meidän verkoston voimavarat jotenkin mahdollisimman tehokkaaseen käyttöön ja kaikkien osaamista sitten hyödynnettyä siinä asiakastyössä. Sitten me vähän hahmoteltiin silloin sitä, että me halutaan tämmöinen matalan kynnyksen palvelupiste, jossa on vahvasti tämmöinen yhden luukun periaate toteutuisi siitäkin huolimatta, että me ei kaikki mahduta niihin samoihin tiloihin. Ja sitten myöskin näitä toimintatapaan liittyviä asioita silloin ideoitiin ja visioitiin ja varmaan osaltaan ollaan myös saatu niitä toteutumaan. Mutta tämä oli se lähtökohta ja ehkä tosiaan tämä sitten kuvaa myöskin hyvin sitä, että tahtotila on alusta asti ollut se, että meillä olisi sitten toimia tässä tiiviisti mukana. Ja sitten niitä haasteita, miksi näin ei ole kaikissa yhteyksissä tapahtunut, niin niitä me tietenkin sitten täällä arkityössä päivittäin pyritään ratkomaan. No, tässä on organisaatio Kaavio Rovaniemen kaupungin työllisyyspalveluista,
en käy tätä sen tarkemmin läpi, mutta ehkä kuitenkin niin kuin ajatuksen tasolla hyvä huomio, että meillä on paljon myös niin kuin omia hankkeita täällä ihan täällä meidän organisaation sisällä. Sitten on tietenkin ihan lukematon määrä meidän yhteistyökumppaneiden hankkeita, ja tuossa on sitten vielä vähän hahmoteltu niitä keskeisimpiä yhteistyökumppaneita sitten eri vaiheisiin, ja tuolla tosiaan kolmas sektori sitten vahvasti erityisesti täällä työelämään poluttavien palveluiden ja kotoutumista tukevien palveluiden näkökulmasta mukaan. Toki meillä on paljon sitten esimerkiksi osaamisen kehittämiseen liittyvää toimintaa, jota myöskin sitten kolmannen sektorin toimijat meidän alueella hyvin tukee. Ja sitten on lisäksi vielä ne työnantajat ja sitten yksityisen sektorin palvelun tuottajat. Ja ainakin täällä Rovaniemen kokoisessa kaupungissa niin tarkoittaa kyllä todella, todella isoa toimijoiden joukkoa ja verkostoa, ja siinäpä sitten ne haasteet monesti tuleekin sitten sen koordinaation näkökulmasta ja tiedonkulun näkökulmasta, ja ehkä myös sitten osittain päällekkäisiä palveluita tai hankkeitakin saattaa olla, mistä sitten se asiakasohjaus tietenkin aina kärsii. Monissa kuntakokeilukunnissa on tämmöinen omavalmentajamalli käytössä, ja meillä sitten taas tämmöinen asiakasvastaava malli. Periaatteessa varmaan hyvin samantyyppisiä asioita kuin siellä omavalmentajamallin puolella, mutta meillä ehkä sitten sen verran isot nuo asiakasmäärät, että ihan semmoiseen varsinaiseen valmentamiseen ei sitten meidän mallilla meidän asiakasvastaavat pääse. Eli tämäkin tarkoittaa sitä, että pyritään sitten mahdollisimman paljon sieltä meidän yhteistyökumppaneilta sitä varsinaista valmennusosaamista joko ostopalveluilla ostamaan tai sitten yhteistyössä tekemään. Meillä on tosi hyvin nyt esimerkiksi hankkeita, jossa on vaikkapa työhönvalmennuspalvelua. Haasteena on enemmänkin sitten se, että niitä on todella paljon, ja miten me sitten tehdään asiakasvastaaville jotenkin helpoksi se asiakasohjaus. Mutta tosiaan keskiössä se asiakkaan kohtaaminen ja tietenkin asiakkaiden toiveiden ja tarpeiden huomiointi. Ja tämäkin voi monesti sitten olla sen asiakasohjauksen haasteiden taustalla, eli kyllä me tietenkin niin kuin asiakkaille myös niitä hänen tilanteeseen sopivia vaihtoehtoja pyritään tuomaan esille, ja sitten jotenkin korostetaan myöskin sitä asiakkaan omaa roolia sitten sen oman suunnitelmansa toimeenpanijana ja päätöksentekijänä. Asiakasprosessin johtaminen, joka meillä tarkoittaa sitä, että tosiaan sitten sieltä meidän verkostosta tai siitä yhteistyökumppaneiden joukosta sitten ne sopivat palvelut asiakkaalle hankitaan. Toki tuolla niin kuin lukeekin tuo työn tarjoaminen, eli on tosi tärkeä sitten kuitenkin muistaa se meidän ihan lakisääteinenkin tehtävä. Eli lähtökohtanahan meillä aina on se työn välittäminen ja työn tarjoaminen, ja sinänsä sitten tämmöinen niin kuin asiakasohjaus palveluihin, niin se tulee ehkä sitten siinä vaiheessa, jos huomataan, että se työ ei ole ajankohtaista. Toki meillä kolmas sektori ainakin täällä Lapissa niin tosi ansiokkaasti myöskin sitten ihan näitä oikeita työn tekemisen paikkoja tarjoaa. No ehkä se kokonaisvaltaisuus siinä asiakkaan tilanteessa ja siinä kartoituksessa ja myöskin se, että miten sitten ne asiakkaalle sopivat ratkaisut siitä laajasta verkostosta löydetään, ja vielä se, että miten tehtäisiin se niin, että asiakas todellakin on sitten osallisena siihen oman suunnitelmansa laatimiseen ja sitten siihen toteuttamiseen. Paljon tehdään myös ihan sitä tiedon välittämistä asiakkaille, palvelutarjonnasta ja tapahtumista, ja tosiaankin semmoinen aktiivinen asiakkuuksien hoito. Toki meillä on semmoisia asiakkuuksia, jotka voi olla, että ovat vahvasti siellä vaikkapa ihan kuntoutusvaiheen puolella, ja silloin meillä ei ehkä siinä sitä niin aktiivista roolia asiakkaan suuntaan ole, vaan siinä vaiheessa sitten, kun hän siirtyy työllistymistä edistäviin palveluihin. Ja meillä tosiaan tuossa per asiakas vastaava niin vähän vaihtelee, mutta ehkä voisi sanoa, että noin 130-200 asiakasta per asiakas vastaava on, eli aika iso määrä asiakkaita. Keskimäärin varmaan päässään siihen noin 160 asiakkaaseen per asiakas vastaava, mutta edelleen on,
on iso asiakasmäärä semmoiseen hyvin, hyvin yksilölliseen asiakaspalveluun, ja se tietenkin aina myös sitä asiakasohjausta sitten vaikeuttaa, jos on iso määrä asiakkaita. No, jos tätä ensimmäistä vuotta nyt taaksepäin tässä peilaa, nyt ollaan ehkä siinä vaiheessa, että päästään jo sitten niitä kehittämistoimenpiteitä tekemään. Eli aika isosta muutoksesta on kuitenkin ollut kyse ja varmaan vähän isompi kuin mitä osaattiin ehkä ennakoida ja mihin osaattiin sitten tällä kunnan puolella valmistautua. Tämmöiset toiminta- ja työkulttuurien erot on tullut hyvin tässä vuoden aikana esille, ja nythän se meidän tehtävä on sitten rakentaa sitä uutta yhteistä toiminta- ja työkulttuuria. Ei niinkään, että otettaisiin sitten jommasta kummasta organisaatiosta sellaisenaan. Korona-aika on tietenkin se on laittanut sekä työntekijöitä että asiakkaita myöskin tämmöisiin tilanteisiin, jossa sitten näitä kasvokkaisia kohtaamisia ei ole ollut mahdollista tehdä, ja toisaalta sitten myöskin tämä niin sanottu paluu toimistolle niin haastaa tietenkin meidän tilatarpeita. Meillä on paljon isoja muutoksia päällekkäin menossa, ja tietenkin jo se, että asiakkaisiin tutustuminen, niin kyllä se vie aikaa ja vaatii useamman kasvokkaisen kohtaamisen tai yhteydenoton jollakin muulla tavalla. Ja ehkä semmoinen periaate, mikä tällä kuntakokeilussa sitten kuitenkin on, niin pitäisi olla, että meillä olisi ne asiakkaiden tarpeet ja sitten niihin ne palvelut, eikä toisinpäin. Eli meillä ainakin välillä saattaa olla, että on esimerkiksi päällekkäisiä hankkeita tai ainakin ne meille näyttäytyy vähän päällekkäisinä, ja sitten tulee juuri tämä haaste, että hankkeisiin täytyy tietenkin asiakkaita ohjata, ja tosi tärkeää olisi, että ne hankkeet sitten suunniteltaisiin myöskin meidän kanssa yhteistyössä, niin voitaisiin sitten ehkäistä sitä, ettei ainakaan olisi kauheasti niin kuin päällekkäiselle kohderyhmälle hankkeita. No sitten tietenkin tämä, että miten ylipäänsä hahmotetaan tämä palveluvalikoima. Paljon puhutaan näistä palvelukartoista, mutta niissäkin ongelmaksi aika äkkiä tulee sitten se tiedon, ajantasaisen tiedon ylläpitäminen. Asiakasohjauksen käytäntöjä meillä rakennetaan koko ajan, ja niitä tietenkin sitten matkan varrella syntyy ja myöskin muutetaan, mutta voin sanoa, että ihan me ollaan nyt vuosi tässä toimittu ja nyt ollaan sitten ihan täällä meidän työllisyysyksikön sisälläkin sitten jouduttu tämmöistä asiakasohjauksen prosessia ihan kirjallisesti hahmottelemaan, eli näiden tietosuojasäännösten vuoksi se ei ole meidän yksikön sisälläkään ihan hirveän helppoa tämä asiakkaiden ohjaaminen sitten sinne hankepuolelle niin sanotusti. Sitten tietenkin ihan työntekijätasolla niin resurssit ja se työajan jakaminen eri tehtäviin ja tosiaan meillä on tietyt lakisääteiset tehtävät, jotka valitettavasti joudutaan aina sitten priorisoimaan ja ensisijaisesti hoitamaan. Ja tietenkin tämä toukokuu on nyt ollut kyllä melkoinen myllerrys sitten tämän uuden asiakaspalvelumallin käynnistymisen osalta. Eli kaikki kunnia kyllä meidän työntekijöille, jotka tässä on vuoden sisällä aika monen ison muutoksen ja uudistuksen äärellä olleet ja sitten siinä lomassa ne asiakkaat hoitanut ja lakisääteiset tehtävät ja myöskin sitten tätä asiakasohjausta pyrkineet kehittämään. Ja sitten tietenkin tämmöiset moninaiset verkostot, niin kyllähän tämä koordinointikin vaatii sitä resurssia ja työaikaa ja niin kuin sanoin, niin aika paljon asiakastyöntekijät on nyt siellä asiakastyössä kiinni, eli on ollut vaikea sitten myöskin irrottaa tänne verkostotyöhön ehkä sitten ihan sieltä sitä asiakastyön rajapintaa, jolla kuitenkin sitten se kaikista paras asiantuntemus niistä asiakkaiden tarpeista on. Mutta tältä näyttää ehkä tuo meidän kulunut vuosi ja toivottavasti sieltä ehkä jotain ymmärrystä nyt sitten siihen asiakasohjauksen haasteisiinkin löytyy ja toisaalta on sitten myöskin paljon hyviä yhteistyökäytäntöjä. Meillä on esimerkiksi Jokos-hanke täällä ollut, joka on meillä tätä kylä- ja järjestötyöllistämistä kehittänyt. Eli sekin on tosi tärkeä havainto meille, että kaupungin ei tarvitse kaikkia koordinointiakaan itse hoitaa, vaan meillä on sitten hyviä toimijoita myöskin täällä, jotka voi sitten ottaa vastuuta vähän laajemminkin siitä
siitä asian kehittämisestä. Me tehdään tosi paljon hankeyhteistyötä. Meillä on ihan jopa rahoitetaan yhteistyökumppaneiden hankkeiden oma rahoitusosuuksia. Meillä on tuo meidän konsernin kuuluva Eduro-säätiön kanssa nyt tämmöinen kuntoutusohjauksen kehittämisen hanke, eli nimenomaan sitten näille vaikeammin työllistyville lähetty sitten kehittämishanketta käynnistämään. Tehdään muun muassa HDL:n Vamos-toiminnan kanssa täällä Rovaniemellä tiivistä yhteistyötä ja Startup Refugeesin kanssa meillä on myöskin tämmöinen yhteishanke käynnissä. Ollaan huomattu, että aika hyvä käytäntö on myös se, että toimitaan osittain samoissa tiloissa ja vaikka meillä tällä hetkellä vähän tilahaastetta onkin, niin kuitenkin sitten hankkeet ja järjestöt joiltakin osin sinne pystyy sitten meillä jalkautumaan ja se on kyllä ollut semmoinen, se on ehkä paras tapa tehdä työntekijöille myöskin tutuksi hankkeita ja järjestöjä, niin ihan se, että nähdään kasvokkain ja opitaan tekemään sitä yhteistyötä siellä yhdellä alustalla. Me avustetaan myöskin kolmannen sektorin työllistämisen toimintaa, eli sitäkin kautta tietenkin tehdään yhteistyötä ja kolmas sektori on meille kyllä tosi tärkeä työllistäjä täällä Rovaniemellä. Sitten me ollaan tuon työkykykäyttöön hankkeen kautta saatu kehittäjäasiakkaita ja kokemusasiantuntijoita mukaan sitten eri palvelujen kehittämiseen, mikä on todella hieno asia ja asiakasraatitoimintaa ollaan sitten Roihulan kanssa yhteistyössä päästy kehittämään ja tämä on semmoinen tosi tärkeä osa-alue meillä, mitä me halutaan kyllä edelleen kehittää, että miten me niin kuin asiakkaiden osallisuutta vielä edistetään ja sieltä ollaan kyllä todella hyviä sitten ideoita ja palautetta meidän toimintaan myöskin saatu. No ehkä osa näistä tuli tuossa käytyäkin läpi, mutta tietenkin tosi tärkeä asia on tuo toimintaympäristön muutos, eli meilläkin tässä esimerkiksi nuorisotyöttömyyden osalta taisi käydä yli 800 nuorisotyöttömien määrä tuossa korona-aikana ja sitten lähdettiin tosiaan hankkeeseen mukaan yhteistyössä, jonka tarkoituksena oli tietenkin vastata tähän nuorisotyöttömyyteen ja nythän meillä on sitten käynyt niin, että meillä taitaa olla melkein ennätysmäärä nyt sitten, tai ennätyspieni nuorisotyöttömyys tällä hetkellä, eli kuitenkin nämä toimintaympäristön muutoksetkin saattaa sitten aika nopeaa tulla ja tietenkin haastaa sitten varsinkin hankkeet isosti, eli siellä on sitouduttu joihinkin asiakasmääriin ja tehty se suunnitelma sen hetken tilanteen mukaisesti ja sitten voi tullakin tämmöisiä isoja muutoksia. Korona tietenkin toisena isona tekijänä siellä, että ei ole sitten kaikkia toimenpiteitä pystytty semmoisenaan toteuttamaan. Eli tässä tullaan juuri sit siihen kysymykseen, että kuinka nopeasti sitten palvelutuotanto pystyy sopeutumaan ehkä määrällisesti ja myöskin muotoja muuttamalla sitten näihin isoihin muutoksiin. No sitten aina se asiakkaan yksilöllinen tilanne ja palveluhistoria, eli läheskään kaikkia ei kuitenkaan sitten niiden yleisten tilastojen kautta päässä näkemään. Eli hyvä on myös muistaa se, että tietenkin sitten niillä meidän työntekijöillä ainoastaan on pääsy sinne asiakkaiden palveluhistoriaan ja monesti voi ollakin sitten, että ovat toistuvasti vaikkapa jossakin samassa palvelussa olleet ja sitten voi tulla se tilanne, että sitä joudutaan sitten arvioimaan uudestaan, että onko järkevää lähteä ja joskus voi olla myös, että se ei asiakkaan mielestäkään, asiakassakaan ei koe sitä sitten mielekkäänä, että hän uudestaan lähtisi. Eli sekin on hyvä aina huomioida, että tuolta yleisistä tilastoista ei sitten kuitenkaan kaikkea tietoa aina saada. Tietosuoja, en ala edes puhumaan siitä, tiedetään kaikki, että se on todella iso haaste yhteistyölle tällä hetkellä. Ja sitten tietenkin nämä muutokset, joita tässä jo kovasti on ollut, niin ei ne ainakaan näytä olevan vähenemään päin. Eli tämä varmaan kaikkinensa aina sitten vähän hidastaakin sitä toimintaa. Muutamia ideoita, miten voidaan ratkaista, eli tosiaan nuo yhteiset tapaamiset ja keskustelut ja semmoinen molemminpuolisen ymmärryksen lisääminen, eli itse olen sitä mieltä, että ainakaan semmoinen sormella osoittelu tai syyllisten etsiminen, niin ei monestikaan sitä
tilannetta millään lailla ratkaise, vaan se, että käydään yhdessä sitä asiaa läpi ja yleensä käy niin, että molemmat osapuolet kyllä sitten oppii toistensa toiminnasta ehkä jotain lisääkin. Asiakasnäkökulman huomioiminen ja myöskin sitten tämä viranomaistyön vastuu ja velvoitteiden ymmärtäminen. Palvelukartta. Tämä on vähän semmoinen ikuisuusongelma ja siinä monesti tulee sitten haasteeksi juuri se, että kuka sitä sitten ylläpitää. Ja tällä hetkellä me kovasti mietitään, että miten me saataisiin noita palveluja koottua jotenkin järkevästi yhteen. Erilaiset palveluinfot ja tapahtumat asiakkaille on ollut tosi hyvä keino tuoda eläväksi ja näkyväksi myöskin asiakkaille sitten näitä eri toimijoiden järjestämiä palveluita. Molemminpuolinen tiedonkulku ja yhteydenpito, eli hyvin tärkeää myös se, että sitten kun ohjataan asiakas sinne hankkeeseen tai palveluun, niin myöskin, että se tieto kulkee sitten takaisinpäin tänne kuntakokeiluun ja tämmöisten käytäntöjen muodostaminen on kyllä erittäin tärkeää. Hankkeiden parempi koordinaatio ja suunnittelu ja tietenkin sitten varautuminen juuri noihin toimintaympäristön muutoksiin. Nyt olisi esitys siinä ja toivottavasti en kovin pahasti aikaa ylittänyt. Kiitos. Joudun tästä sitten poistumaan tuossa jonkun ajan päästä, että en ole sitten valitettavasti enää myöhempään mukana. Kiitos. Kiitos Sanna. Mukava, että pääsit kertomaan tästä näin ja nappasin muutaman ajatuksen itselleni kyllä mukaan sieltä ja tämä niin kuin yhteisen ymmärryksen saavuttaminen jäi tästä viimeisestä niin kuin ratkaisupuolelta mieleen myös. Mutta mennään vaan ohjelmassa tässä eteenpäin ja seuraavaksi elinvoiman näkökulmaa tuo Mervi Nikander Kemin kaupungista. Ole hyvä, Mervi. No niin, kiitoksia ja kiitoksia kutsusta ja kiitoksia Sannalle, kun tästä on hyvä jatkaa. Kuvasit hyvin tuon työllisyyden hoidon tehtäväkentän ja täällä Kemin kaupungissa melko lailla samanlaisella protokollalla meilläkin tämä toimii. Mut hyvää iltapäivää kaikille. Me on siis Nikanderin Mervi ja toimin elinvoimajohtajana täällä Kemin kaupungissa. Ja elinvoimajohtaja johtaa elinvoimatoimialaa, johon meillä kuuluu elinkeinot, työllisyys ja työllisyydenhoito, kaavoitus ja maankäytön palvelut ja sekä Kivalo-opisto, joka on meidän monikunnallinen kansalaisopisto. Ja me ollaan tällaisella elinvoimatoimialalla nyt toimittu tuolta viime elokuusta saakka ja päätavoitteena tietenkin on saada positiivista vaikutusta tähän meidän Kemin tulevaisuuden pärjäämiseen ja elinvoimaan. Mun otsikko on asiakasohjauksen merkitys elinvoiman edistämisessä, mutta minä ehkä annan teille enemmänkin tämmöisen esimerkkikeissin siitä, miten tällainen asiakasohjautuva toiminta niin kuin muodostuukin yhdeksi avaintoiminnoksi esimerkiksi äkillisen rakennemuutoksen tilanteessa. Ja se kuvaa mun mielestä aika hyvin sitä monialaisuutta, mitä Sannakin tuolla toi esiin, sitä verkostojen vaikuttavuutta ja merkitystä ja sitten sitä asiakkaan huomiointia, niin sen yksilöasiakkaan kuin sen yritysasiakkaan. Ensin muutama sana kuitenkin Kemistä. Olette jotkut ehkä huomanneetkin, että meillä täällä Kemissä on tapahtunut paljon vuoden aikana ja ollaan myös valtakunnallisessa mediassa oltu niin hyvässä kuin vähän huonommassakin näkökulmassa. Eli me elämme keskellä positiivista ja negatiivista rakennemuutosta. Tuossa 2021 vuoden helmikuussa saatiin kauan odotettu ja valmisteltu ilmoitus siitä, että Metsä Fibre toteuttaa tänne Kemiin pohjoisen Euroopan suurimman metsäteollisuuteen liittyvän investoinnin ja uusi jättikokoinen biotuotetehdas lähtee rakentumaan. Ja tämä tietenkin vaikutti jo niin koko alueen työllisyydenhoidon näkökulmaan kuin tässä meidän kaupunginkin näkökulmaan. Eli yhtenä tärkeänä roolina meille painottu se, että miten me tuemme tuota rakentamisajan hurjaa työvoimavaadetta, että on arvioitu, että noin 15 000 henkilöä tarvitaan tuon tehtaan valmistumisen
mahdollistajaksi ja tehdas alkoi rakentumaan heti tuolloin helmikuussa, pohjatöitä oli toki jo tehty ja sen on tavoitteena olla valmis keväällä 2023. No, me saimme pari kuukautta nauttia tästä positiivisesta ilmoituksesta, kun sitten me saimme taas uudenlaisen näkökulman myös tähän työllisyydenhoidon asiaan, eli Stora Enso ilmoitti sulkevansa koko Veitsiluodon valtavan tehdasintegraatin, joka myös lukeutui Pohjois-Euroopan suurimpiin tehdasintegraatteihin. Ja irtisanomisuhan alle joutui 670 ihmistä. Tämä oli musertava isku, mutta me lähdettiin heti toimimaan siinä. On onni, että meillä täällä Lapissa oli kokemusta äkillisistä rakennemuutoksista, koska teollisuuden rakennemuutos on edennyt paikkakunnilla jo pitkään. Mutta oli myös erittäin tärkeää, että työ- ja elinkeinoministeriöllä on tämä äkillisen rakennemuutoksen toimintamalli, jossa lähdetään työstämään sitten toimintasuunnitelmaa. Ja tässä nimenomaan verkostot ja sitten se monikanavainen työskentelyalusta, joka meillä sattui täällä Kemissä olemaan, osoittautuvat aivan erityisen tärkeiksi. Isku jäi onneksi sillä tavalla siedettäväksi juuri tämän positiivisen rakennemuutoksenkin myötä, mutta kyllä siellä meillä vielä paljon ihmisiä toimenpiteiden kohteena on ja tulee olemaan. Eli lopullinen irtisanottavien määrä rajautui siihen 550, josta noin 100 ihmistä on eläkeputkessa, toki siis työttöminä tällä hetkellä. Sitten uudelleen työllistyneitä aika paljon alueelle, Metsäfibreen alihankkijoihin, muihin metsäteollisuuteen ja Outokumpuun. Tuonne terästeollisuuteen on sijoittunut. Opintoihin on lähtenyt muutamia kymmeniä, muualle on lähtenyt muutamia kymmeniä, mutta semmoinen 50 ihmistä tuosta 550 on enää vailla työtä tai toimenpiteitä, suunnitelmaa. Ja tässä on kyllä meidän verkosto tehnyt loistavaa työtä. Kohta näette, kuka se verkosto meillä on. No, tuossa taustatietoa Kemin kaupungista. Ollaan tiputtu jo alle 20 000 asukkaan, eli ollaan asukkaita menettävä. Suhteellisen korkea työttömyys, vaikka meilläkin on tällä hetkellä parhaat luvut sitten vuosikymmeneen. Työpaikkoja tuo vajaa 9 000. Ja sinänsä olemme teollinen keskittymä, joka on mainioiden logististen sijaintien keskellä, mutta kuitenkin palvelut luo meille yli puolet työpaikoista, mutta sitten koko PKT:tä kannattelee tietenkin tämä teollisuus. Eli alueemme, Meri-Lapin alue tuottaa 5-8% koko Suomen viennistä. Metsäfibre, aikanaan Stora Enso ja Outokumpu siinä ne suurimmat tekijät. Meidän elinvoiman kehittäminen nojaa tähän teollisuuteen ja siellä myös teollinen kiertotalous, eli se, miten materiaalia uusia käytetään teollisuuden ekosysteemissä, on niitä kivijalkoja, joissa toimii sitten laaja joukko PK-yrityksiä ja yrityksiä. Teollisuuden ekosysteemit on entistäkin tärkeämpiä, semmoinen avainsana meille, koska esimerkiksi Metsäfibren ympärille odotetaan muodostuvan sitten uudenlaista teollisuutta. Ja myös tuo Stora Enson jälkeensä jättämä Veitsiluodon tehdasalue on vahva usko, että sinne saadaan sijoittumaan hyvää teollista toimintaa, jossa työllistävyys sitten on, kun ne on isoja teollisia hankkeita, niin päästään varmasti 500-600 uuteen työpaikkaan. Toki se aikaa vie. Ne ovat sen verran isoja teollisia investointeja, mitä sinne sitten toivottavasti sijoittuu. Matkailu on meillä yksi toimiala, jossa on kivijalkaa ja sitä ympärivuotista matkailua täällä meidän loistavassa merellisessä ympäristössä niin talvella kuin kesällä pyritään nyt sitten kasvattamaan. Kaupan ja palvelusektoria tarvitsee jokainen kaupunki. Ja myös kauppa- ja palvelusektori on meillä se, joka esimerkiksi on meillä suurena tukena tässä työllisyyden hoidossa vaikeammin työllistyvien ihmisten työpaikkoina. Toki teollisuudessakin löytyy niitä työpaikkoja, missä tehdään yhteistyötä.
Me ollaan sillä tavalla poikkeuksellinen kaupunki, eli meidän työpaikkaomavaraisuus on reilu 120, eli me työllistetään ympäröivien kuntien ihmisiä paljon. Siitä huolimatta meitä vaivaa aika suuri rakennetyöttömyys, ja yksi meidän päätavoite on sit rakennetyöttömyyden laskeminen. Tässä taustalla tietenkin on tosi pitkään jatkunut tämä teollisuuden rakennemuutos, työpaikkojen häviäminen, ja sieltä 90-luvun lamasta saakka ollaan sitten pyritty tätä rakennetyöttömyyttä korjaamaan. Mutta varmasti mitä tuli tuossa Sannallakin esille, niin yleensä ottaen alueen elinkeinoille työvoiman riittävyys tulee olemaan yhä suurempi painopiste tässä työllisyyden hoidon tehtäväkentässä. Ja ihan siitäkin syystä, että työvoimasta alkaa olla pulaa jo ympäri Euroopan, ympäri maailman ja kaikilla toimialoilla. Ja sitten myös, mistä Sanna toikin esille, on hyvin tämä TE-uudistuksen valmistautuminen. No, äkillisen rakennemuutoksen toimintasuunnitelma lähdettiin tekemään siis heti ja isolla verkostolla, ja siellä me pyritään pitkän aikavälin visiossa tuottamaan alueelle 1000 uutta työpaikkaa. Ja tämä tietenkin tapahtuu sitten yhteistyössä kaikkien toimijoiden kanssa, mutta ytimessä siellä on ne yritykset, joihin ne työpaikat syntyvät. Lyhyen ajan tavoitteena tietenkin oli varmistaa näille irtisanottaville mahdollisimman nopea työllistyminen tai muu urapolku, antaa heille ihan konkreettista tukea tässä muutostilanteessa ja kriisissä, vahvistaa uusyrityshankintaa ja palveluita kasvuhakuisille yrityksille. Tukea yrityksiä muutostilanteessa sinne sisältyy niin liiketoiminnan muutosta kuin sitten esimerkiksi osaamisen muutosta. Ja tässä on se meidän verkosto, jolla tätä työtä lähdettiin tekemään ja joka on ytimessä tässä meidän työllisyyden ja elinvoiman kasvattamisessa. Eli Kemin kaupunki johti tätä työtä, mutta tämä irtisanominen kosketti todella paljon Simoa ja Keminmaata, eli meidän naapurikuntia, joten ne ovat tässä tiiviisti mukana yhteistyökumppaneina. Sitten elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskus, Lapin liitto ja TE-palvelut on hyvin tärkeässä roolissa. ELY-keskus on tukenut isosti tätä niin kuin prosessin johtamista ja rahoituksen kautta, samoin Lapin liiton kautta on kanavoitunut rahoitusta eri hankkeisiin. Ja TE-palveluiden kanssa TE-palvelut sai tänne alueelle lisäresurssia, ja me lähdettiin heti hyvinkin tiiviisti tekemään sitä yhteistyötä niin, että meillä jakautui tämä meidän äkillisen rakennemuutoksen työ kolmeen alatyöryhmään. Yksi oli henkilöihin kohdistuvat, jossa keskiössä siis TE-palvelut ja meidän kaupungin työllisyyspalvelut. Sitten oli yrityksien ja yritysten ja TKI-toiminnan alatyöryhmä ja sitten tällainen isompi RM-ryhmä, jossa sitten pidettiin huolta siitä, että tilannekuva ja askelmerkit oli meillä kaikilla selvillä. Kokoonnuttiin viikoittain, eli ihan akuuttivaiheessa vielä enemmän, mutta käytännössä koko vuosi 2021 meillä oli 2-3 ärmityökokousta tällä porukalla. Työ- ja elinkeinoministeriö ja opetus- ja kulttuuriministeriö oli meillä siinä koko ajan mukana. Sitten Digipolis on meidän kaupungin kehittämisyhtiö, joka toimii tuolla teollisuuden toimialalla ja on ollut iso ja toinen päävastuullinen kaupungin rinnalla tässä koko prosessin johtamisessa. Pointti on se alusta, josta teille vähän enemmän sitten kerron, miten se asiakasohjautuvuus parhaimmillaan sitten konkretisoitu tuossa, kun sitä täällä oltiin jo sekä aikaisemmassa kuntakokeilussa että sitten meidän nykyisessä ESR-hankkeessa valmisteltu ja vahvistettu sitä toimintamallia. Oppilaitokset meillä täällä Kemitornion toisen asteen koulutuskuntayhtymä Lappia. Lapin ammattikorkea toimii myös alueella, Lapin yliopisto ja sitten myös Lapin koulutuskuntayhtymä REDU, joka toimii Rovaniemeltä käsin pääsääntöisesti, niin olivat tässä työssä mukana.
ja ovat tosi tärkeää tässä asiakasohjauksen näkökulmassa tämä oppilaitosten kanssa tehtävä yhteistyö, koska siellä on heillä on myös välineitä, millä tukea sitten niitä asiakkaita löytämään sitä uutta osaamista, uutta suuntaa, mutta heiltä kulkeutuu myös tärkeä tieto sitten siitä, minkälaisia asioita esimerkiksi nuorten tai aikuiskoulutettavien osalta meidän pitää pystyä täällä meidän omassa asiakastyössämme huomioimaan. Yrittäjät on meillä tiiviisti muutenkin elinvoiman arjessa mukana, mutta olivat ehkä korostetusti nyt sitten tämän ärmin kautta, eli Kemin yrittäjien kaksi edustajaa oli mukana kaikissa näissä meidän työryhmissä ja kokouksissa antamassa sitä yrittäjän näkökulmaa myös sinne tarpeisiin. Lisäksi meillä on säätiöt, jotka tuottaa meille näitä työllisyydenhoidon palveluita. Meillä on täällä Meriva-säätiö, joka on vaikeammin työllistyvien tukipalveluita tarjoaa, ja sitten nuorten työpajoja, ja sitten on myös Toivolla Luotolla Settlementti, joka tarjoaa omia palveluitaan ja ovat kiinteästi meidän kanssa sitten täällä hoitamassa asiaa. Ja vielä sen verran avaan teille, että ehkä korostuu vielä toi pointin ja toi asiakasohjauksen ja monialaisen palvelualustan niin kuin merkitys, että kun tätä äkillisen rakennemuutoksen tilannetta lähdettiin purkamaan, niin valtio osoitti tänne alueelle noin 16 miljoonaa euroa kokonaisuudessaan, mutta yksikään siitä rahasta ei tullut niin kuin rahasäkkinä tänne, vaan kaikki tuli olemassa olevien rahoitusvälineiden kautta. Ja kun puhutaan tällaisesta moniasteisesta haasteesta, niin silloin tietenkin ratkaisijoitakin täytyy olla monta. Ei ole yhtä hanketta, yhtä toimijaa, joka sen ongelman voi ratkaista. Ja niinpä meillä onkin sitten tämmöinen hankesalkku kehittynyt, missä on Kemin kaupungin hankkeita, jotka meillä keskittyy. On uusi yrityshankintaa, on tämän ARM-kokonaisuuden koordinaatiota, mutta sitten irtisanomista selviytymiseen ja koronasta kasvuun hankkeet, ESR-hankkeet, joissa tuetaan, toisessa tuetaan irtisanottuja heidän perheitään ja toisessa tuetaan sitten yrittäjiä, jotka koronan jälkeen vielä ottivat tämän Stora Enson iskun vastaan, niin heidän selviytymistään, heidän uusiutumiskykyään tuetaan niillä hankkeilla. Ja sitten matkailu masterplan, jossa lähdettiin myös luomaan sitä uutta pohjaa, että saadaan niitä uusia työpaikkoja tänne tehtyä. Osaamiskartoitustehtäviin saivat sitten noin Lappia ja Redu omaa rahoitustaan suoraan opetus- ja kulttuuriministeriöltä. Sitten meillä oli tämä Työtä Kemissä-hanke, joka oli tämän pointtialustan kehittänyt, ja Työtä Kemissä-hankkeen päätehtävähän on ollut meillä korvata tämä kuntakokeilu, johon ei kaupunkina lähdetty, mutta ESR-hankkeella ollaan tehty sitten valmistelevaa työtä tulevaa TE-uudistusta silmällä pitäen. Sitten on osaamiseen liittyvää hanketta yliopistolla, ammattikorkealla ja kunnilla, ja sitten TE-toimisto sai tosiaan myös lisämäärärahan, jolla sijoitti tänne alueelle asiantuntijoita sitten tukemaan tätä palvelutoimintaa. Ja sitten on puhtaasti yritystoimintaa ja teollisuuteen liittyviä noin Digipolikseen vihreällä merkityt hankkeet. Mut pointti. Se on ehkä niin kuin yksinkertaisesti sanottuna yhden oven palvelupiste, joka alun perin suunniteltiin vaikeasti työllistyville ihmisille, jotta he saavat yhdestä paikasta avun itsellensä. Mutta nopeasti tämän ärmitilanteen niin kuin tultua päälle huomattiin, että tässä, tai oikeastaan niin päin, että siinä huomattiin nopeasti, että me tarvitaan jonkinlainen alusta, jossa kohdata ja palvella nämä ihmiset. Ja silloin huomattiin, että meillähän se oli jo siellä työllisyyden hoidon yhtenä ratkaisuna. Ja pointti lanseerattiin viime syksynä ja ajatuksena, että sieltä löytyy se työ Kemissä, jotta kukin asiakas löytää sen oman ratkaisunsa. Ja nyt alkuvaiheessa hankkeen kautta sen oli ajatus olla työnhakijoiden pointti,
mutta nopeasti nyt kun se yhdistettiin tähän äkillisen rakennemuutoksen työhön, niin se on myös työnantajien pointti ja sitten se on tämän meidän ärmitoiminnan pointti. Ja tässähän meillä on tosiaan EU:n Euroopan aluekehitys ESR-rahoitus mukana. Pointti on paikka, missä koko se verkosto, joka kuva näytin tuossa pari slaidia teille sitten, niin kokoontuu. Eli jokaisena päivänä sieltä löytyy muitakin kuin pelkästään meidän työllisyyspalveluiden henkilöitä. Sieltä löytyy joka päivä TE-toimiston ihmisiä, sieltä löytyy kerran 2 viikossa Digipoliksen yrityspalveluneuvojia, sieltä löytyy oppilaitosten asiakaspalvelijoita ja siellä oli myös tuohon huhtikuuhun saakka yksityinen palveluntuottaja Saranen, joka oli Stora Enson palkkaama tukikonsultti tuohon ihmisten työhön tai palveluiden ylläpitäjänä. Ja ehkä jonkun unohdankin siellä, mutta siis koko verkosto on siellä ihan yliopistoa myöten aina välillä käymässä. Ja tämä on ollut tietenkin se, että ihmisille voidaan osoittaa yksi paikka ja jatkossa myös yhä enemmän yrityksille voidaan osoittaa uusi paikka. Se on ollut ensiarvoisen tärkeää, mutta ehkä vielä tärkeämpää on se verkostotyö, mitä Sannakin tuossa omassa puheenvuorossaan kertoi. Eli ihmiset pystyvät siellä samojen käytävien, samojen kahvipöytien äärellä käymään niitä asioita läpi, hahmottamaan niitä asiakkuuksia, miettimään niitä ratkaisuja, matalalla kynnyksellä itsekin siellä tekemään sitä asiantuntijatyötä. Eli matala kynnys asiakkaille, mutta matala kynnys myös niille osaajille, jotka tätä työtä tekee. Ja sen arvoa ei voi kyllä ainakaan enää tämän kokemuksen jälkeen niin kuin kyseenalaistaa ollenkaan. Kaupunkihan katsoo tätä tietenkin, että mikä merkitys on elinvoimalle kokonaisuudessaan, että palvelu toimii, niin sehän on meille rahan arvoinen asia. Eli jo sieltä rakennetyöttömyyden hoidosta, että me saamme niitä ihmisiä suunnattua työelämään, me säästetään puhtaasti rahaa, koska emme joudu maksamaan niitä kuntakohtaisia maksuja. Se, mikä on etu, että se toiminta tai miten se parhaiten kunnassa toimii, on se, että me tunnetaan niin ne asiakkaat kuin ne yritykset. Ja tuleva TE-palvelu-uudistus varmasti tulee hyötymään tästä. Siellä on sitä varmasti meillä edessä kulttuurien ja uusien välineiden käyttöönottoa, mutta meillä tämä ärmityö teki jo vähän niin kuin vahingossa osan siitä työstä. Meillä tosiaan on siellä myös näitä yrittäjien etäkahvia ja muita, joilla yhä enemmän tuodaan sitä yritysten tarpeiden näkökulmaakin sinne toimintaan. No, ehkä lopuksi haluan käyttää tilaisuuden hyväksi, että vaikka Kemin osalta puhutaan vaikeista asioista ja siitä negatiivisestakin rakennemuutoksesta ja kaupungintalouden tasapainottamista, niin meillä on kuitenkin edelleenkin investointienkin näkökulmasta hyvät tulevaisuuden näkymät ja niitä työpaikkoja alueelle varmasti syntyy jatkossakin. Kaupunki investoi paitsi Metsäfibren osalta liikennejärjestelyiden ja Kemin sataman kautta. Valtio tekee väyläparannuksia Metsäfibren osalta ja tietenkin tämä Metsäfibren valtava biotuotetehtaan investointi, mutta meillä on vapaa-aikaan liittyviä investointeja, koulupäiväkotiverkostoon liittyviä investointeja ja sitten myös yksityisellä puolella teollisen kiertotalouden ja teollisuuden alihankkijat investoi alueelle. Viltema sijoittaa uuden kauppayksikkönsä tänne meille. Hoivakotipalvelurakentamista on käynnissä tälläkin alueella. Erilaisia logistiikkaan liittyviä investointeja ja sitten tietenkin tulevaisuudessa se Veitsiluodon tehdasalueen uusi käyttö, jossa todennäköisesti 3-4 uutta teollista toimijaa sinne alueelle sijoittuu. Enemmänkin sinne mahtuu, sehän on valtava tehdasalue. Ja vielä, jos saatte nämä jakoon, niin muistutukseksi, että minkälaisia on meidän
liikevaihdoltaan tai työllistävyydeltään suurimmat yritykset. Tähän on 10 niitä listattuja. Ne aika hyvin kertovat tämän meidän teollisen keskittymän tarinan, mutta on siellä sitten tosiaan matkailuunkin liittyvää ja terveydenhoitoon liittyvää ja ihan kaupungin toimintoihin liittyvää toimintaakin. Kiitos, mulla ei ollut enää aavistustakaan paljon, kun mulla oli sitä aikaa varattu, mutta tervetuloa merelliseen vahvan teollisuuden Kemiin sinne jokaiselle. Ja meidän minun kautta voi ottaa yhteyttä, jos haluaa kaupunkivierailua, eli Nicanderin Merviä, tuossa on kemi.fi, meillä se loppu, tai sitten meidän työllisyysyksikköön, jossa Riitta Hakala meillä toimii työllisyyspäällikkönä ja vetää työllisyydenhoidon tiimiä. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia paljon, Mervi. Ja tässä oikeastaan niin kuin itselle jäi mieleen, että oli niin kuin kiinnostava tarina myös siitä, että miten Kemikin nyt valmistautuu sitten tähän työllisyyspalveluiden vastuun siirtymiseen. Tällä, niin kuin, että vähän vahingossa, niin kuin itse taisit mainita, niin kiinnostavaa nähdä tämä näkökulma myös. Ei ole tullut tänne keskusteluun nyt kysymyksiä. Siellä on kommentti. Kiitos, Mervi, olipa hienoa työtä ja todella innostava puheenvuoro. Huikeaa työtä noin haastavassa RM-tilanteessa. Siirrytään sitten ohjelmassa eteenpäin. Ja meillä on kokemuspuheenvuoro seuraavaksi. Ja Arttu tulee siihen ja sitten Ruut on korkeakouluharjoittelijana tässä järjestötyöllisyyden kuntakokeilussa hankkeessa ja hän haastattelee Arttua. Mutta hyvä, annan teille puheenvuoron heti. No niin, kiitos. Mahtavaa, Arttu, että pääsit paikalle. No ihan alkuun, pystytkö kertoa vähän itsestäsi? Joo, terve kaikille. Minä olen Arttu, syntynyt Rovaniemellä ja aina täällä asunut. Ja nyt olen työtön työnhakija, mutta olen ollut aikaisemmin töissä peruskoulussa, kirjastossa ja kaupassa. Ja minulla on datanomin koulutus. Joo, ja sitten olet tällä hetkellä Klubitalo Roihulassa. Miten olet päätynyt Roihulaan? Roihulaan minä päädyin ohjaamon kautta. Saitko tähän Roihulaan ohjautumiseen millaista apua kunnan ammattilaisilta tai sitten TE-palveluista? Tuolloin 4 vuotta sitten olin juuri valmistunut amiksesta, enkä tiennyt mitä tehdä. Menin sitten ohjaamoon. Tätä suositteli mulle amiksen erityisopettaja. Hän oli tuttu, kun tarvitsin aika paljon erityisopetusta. Ekalla kerralla kävin ohjaamossa kyseisen erityisopettajan kanssa. Ekalla kerralla menin hieman hänen pakottamana, mutta menin kuitenkin. En halunnut tyhjän päälle elämässä jäädä. Sitten laitettiin työnhakukäyntiä. Mukana oli ohjaamosta myös yksi työntekijä. Sitten toisella kerralla menin sinne yksin ja sitten silloin siellä oli vastassa Roihulasta silloinen työvalmentaja ja yksi jäsen. Heidän kanssa juttelin ja sitten lopulta käveltiin Kansankadulle, siellä Roihula siihen aikaan oli. Ja samana päivänä vielä liityin jäseneksi ja siitä sitten kaikki alkoi. No niin, eli se sitten eteni vauhdilla sen jälkeen. Entä sitten, miten sä itse oot vaikuttanut siihen, että mihin palveluun sä oot mennyt? Minä olen aina loppupeleissä itse kyllä tehnyt päätöksen, mihin menen, mutta minä kyllä kuuntelen aina ammattilaisia ja heidän neuvoja. Monesti ei kyllä tietääkin näistä paremmin kuin minä. Yleensä ne neuvot onkin olleet sen verran hyviä, että ne vaikka lähtenyt johonkin uuteen sitten tutustumaan. Aivan. Oliko Roihula sulle jo ennestään tuttu? Roihula oli vähän tuttu. Tiesin hieman mikä se on ja missä se on. Ja oikeastaan edeltävänä vuonna olin käynyt tutustumassa muutamana päivänä Roihulaan, mutta en vielä liittynyt. Ja silloinkin se oikeastaan löytyi ohjaamon kautta, että siellä tapasin pari Roihulan työntekijää, mutta silloin mä aluksi hieman sen verran pihalla, että luulin niitä ensin aluksi ohjaamon työntekijöiksi. Joo, no se selvisi sitten myöhemmin, todellinen laita. No miten kauan sä oot ollut mukana
tässä Roihulassa? Mä olen ollut Roihulassa nyt jäsen kesäkuussa 2018 alkaen ja sattumalta eilen 5.6. tuli päivälleen 4 vuotta minun sinne liittymisestä. Okei. No minkälaisissa sitten taas rooleissa sä oot ollut siellä tai millä tavalla oot osallistunut? Kyllä minä aika paljon olen osallistunut Roihulassa lähes kaikkien. Olen aika isossa roolissa tuossa toimiston työpanotteisessa päivässä ja toimistossa viihdynkin. Täällä oli myös minulla 2 vuotta sitten työkokeilu. Ja täällä on ollut hevosryhmää, ensiapukurssia sekä muita reissuja ja tapahtumia. Ja kaikki on kyllä loistavia muistoja. Täällä olen saanut vastuuta. Olen mukana monissa projekteissa. Muun muassa juontanut monia tapahtumia sekä koulutuksia täällä Roihulassa. Ja nyt justiin tällä hetkellä menossa podcastin teko, siinä olen aika isossa roolissa, niin juontajana kuin haastateltavana. Sekä tosiaan olen täällä työhön valmennuksessa, autetaan tosiaan työn haussa, CVn teossa ja yhteydenotoissa työpaikkoihin tai oppilaitoksiin. Ja työhaastattelussakin voi olla työnantaja minulla mukana. Tämä on kyllä minulle tärkeä asia. No vau, tässä oli kyllä melkoinen määrä erilaisia tehtäviä, missä olet ollut mukana. Sitten kiinnostaisi se, että mitä hyvää Roihula on sulle tuonut? No Roihula on maan elämän kyllä mullistanut ja muuttanut ja hyvällä tavalla, että täällä on minusta tullut sosiaalinen, rohkea, avoin ja heittäytyväkin. Ja tullut myös minusta semmoinen eteenpäin pyrkivä, että minä haluan kehittyä ja asioita saavuttaa ja niissä minä kyllä onnistunkin. Että voi sanoa semmoinen itsensä sellainen kasvu, että se kehittäminen minussa näkyy. Ja sitten minä olen saanut ympärille ihmisiä, mahtavan tukiverkoston sekä löytänyt ystäviä ja kavereita. Ja muun muassa olen ruvennut käymään mielitiimissä käsittelemässä näitä minun elämän draamoja sekä muita pinaavia kokemuksia. Että Roihulasta myös löytynyt vertaistukiryhmä autismin kirjon aikuisille. Siellä minä käyn aina ja se on minulle tärkeä. Näissä kaikissa Roihulan työvalmentaja sekä muutkin väki on ollut kyllä tukena ja kannustamassa. Että näinä viimeisenä 4-5 vuonna kaikki kyllä omassa elämässä muuttunut, koska olin ennen aika toisenlainen ihminen. Olin aika yksinäinen, hiljainen, arka, kiusattu ja erakoitunutkin, mutta en ole ollenkaan kuvitella, että mitä sitten elämä tuo tullessa ja myös ihmiseksi minä sitten muutun. Että olen, voi sanoa, että olen kukkaan puhjennut ja nämä viimeiset 4 vuotta tuosta 2018 vuodesta alkaen on kyllä ihan oikeasti ollut minun elämän parhaita. Vau, voi että, mahtava kuulla tämmöinen tarinankaari sun kohdalla. Entäs millaista tukea sä oot saanut Roihulan klubitalolta? Täällä minä saan tosiaan työhön valmennusta, autetaan nettimään työ. Sitten on opetettu tekemään vaikka keittiö, siivousta ja toimistotöitä. Ja eikä haittaa jostakin ei osaa, sillä täällä kyllä kerrotaan ja saa virheitäkin tehdä, että niistä myös autetaan. Aivan. Tärkeä piirre ehdottomasti. Mikä on ollut sitten semmoinen, mikä on ollut sulle se kaikista tärkein, Antti? Täällä Roihulassa kaikki on toisille ystävällisiä, mukavia. Täällä on mahtava ilmapiiri sekä hyvä olla. Kaikki on täällä tasavertaisia ja pitää jokaista kohdella kunnioittavasti. Ja toiseen myös aidosti kiinnostaa, mitä muille kuuluu. Jos vaikka itsellä paha olla, niin sitten silloin pääsee 2 kesken työvalmentajalle puhumaan, että täällä toisiin ei saa pahaa olua purkaa. Kyllä, kyllä. Kuulostaa tosi hyvältä. Entä sitten niin kuin toiseen suuntaan oikeastaan, että onko jotain, mitä olisit vielä kaivannut Roihulan palveluilta? No, tätä minä etukäteen kyllä kovasti pohdin, mutta että lopulta tuli semmoiseen tuloksen, että ei ole tähän vastausta minulle, että Roihulassa on hyvin paljon kaikenlaista mukavaa ja se minulle kyllä riittää. Se on hieno kuulla, että ei löytynyt mitään enää lisää kaivattavaa. No sitten vielä tähän loppuun haluaisin kysyä, että millaiset terveiset sä lähettäisit niille ammattilaisille, jotka ohjaa asiakkaita eri palveluihin? No haluaisin kertoa, että jos vaikka asiakkaan ohjaa toiseen uuteen palveluun, joka on asiakkaalle kyllä hyväksi tai parhaaksi,
mutta asiakas on epäilevä ja pelokas, niin siinä tulisi ensin kertoa, että mikä se on ja mihin asiakas on menossa, ja sitten myös rohkaista, eikä jättää yksin, vaan olla vähän niin kuin rinnalla kulkija sekä sitten välillä vaikka ottaa yhteyttä, että miten sitten siellä menee. Ja tässä me eläydyin omiin kokemuksiin, kun me löytyi Roihulaan ohjaamon kautta, tai sitten löytyi se vertaistukiryhmä Roihulan avulla, ja vielä se, kun mielitimessäkin rupesin käymään Roihulan ehdottamaan, että näissä on ollut todella tärkeä asia mulle, että olet tarvinnut niin kuin yksin mennä mihinkään uuteen tuntemattomaan, vaan ensin yhdessä. Ja sitten kun tulee jokin uusi paikka tutuksi, niin olen ruvennut niissä itsenäisesti käymään ihan sujuvasti ja yksin. Kyllä, kyllä. Joo, no, tämä on kyllä todella tärkeä viesti, eli sitä rohkaisua ja rinnalla kulkijuutta justiin siihen, kun siirrytään uuteen palveluun. Kiitos Arttu kovasti. Täällä myös chatin puolelle tulee satelee kiitoksia ja kehuja. Niin. Mahtavaa, että pääsit jakamaan sun ajatuksia. No niin, tervetuloa takaisin. Ja Jyrki onkin laittanut esityksen siihen jo valmiiksi, niin ihminen oman itsensä asiakasohjaaja, ole hyvä, aloita vain. Joo, kiitos. Olen tosiaan Jyrki Rintajoppi Mielenterveyden keskusliitosta ja vähän yli 15 vuotta työskennellyt, yrittänyt saada mielenterveyskuntoutuja opiskelemaan ja töihin ja kuullut tosi paljon näitä kokemustarinoita ja ihmiset on kanssa aika avoimesti kertonut omasta elämästään ja niistä kaikista on sitten tiivistänyt. Niin kuin vähän tuossa Artun tarinassakin tuli se oma kasvu ja itsensä kehittäminen, niin tässä on näitä meidän kokemuksia, että on pystytty systemaattisesti välittää ihmisille taitoja, joilla on pystynyt pitkäaikaisesti sitä omaa elämäänsä muuttamaan. Ja tätä on käytetty psykpoleilla ja TE-toimistossa, typeissä, järjestöissä, hyvin erilaisissa ympäristöissä. Ja tosi vaikeistakin tilanteista niin ihmiset on päässyt eteenpäin. Esimerkiksi päiväsairaalassa pidettiin semmoinen kaksipäiväinen unelmakeidas ja siellä yksi osallistuja huomasi, että hänelläkin voisi vielä olla mahdollisuuksia ja tuli meidän valmennukseen ja siinä oli viikon työharjoittelu ja hän meni maalausliikkeeseen ja sitten ei tullutkaan enää takaisin vaan jatko siellä oppisopimuksella ja koki kyllä, että kuntoutuminen oli vielä vähän kesken ja tuli opiskelu ja työ siihen saman aikaan, että olisi aika vaativaa, mutta pystyi sen selvittämään. Eli pieniä ihmeitä on saanut tässä kanssa seurata, että miten ihmiset, kun he saa tietoa ja pääsee harjoittelemaan näitä taitoja, niin miten se sitten se elämä voi muuttua. Mutta teitä tarvittaisiin just tämän toivon, tavoitteiden ja motivaation käynnistämisen asiakkaan elämässä. Ja tässä me on aika systemaattisesti onnistunut ja tavallaan sitä kautta nämä ihmiset itse voi olla niitä omia palveluohjaajiaan, että he pystyvät huolehtimaan voimavaroistaan ja jos he vaan saa tietoja, mitä palveluja on olemassa, niin he pystyvät itse ottaa selvää niistä ja sitä kautta tavallaan toimimaan omana palveluohjaajana tai asiakasohjaajana. Et kuitenkin se ihminen itse on se tärkein voimavara työllistymisessä ja kuntoutumisessa. Ja miten me vaan saadaan se parhaiten käyttöön. Ja voisi olla tosi tärkeää tunnistaa ne ihmiset, jotka ei pysty sitä omaa elämänsä edistämään tai se jopa heidän tilanteensa on menossa huonompaan suuntaan. Että paljon on ihmisiä, jotka kyllä pystyy hyvin, heillä on voimavarat riittää ja pystyy sitä omaa tilannetta edistämään, mutta näille erityisesti, jotka on jämähtänyt tai sitten se tilanne on menossa huonompaan suuntaan, niin tämmöinen valmennus voisi olla tosi hyödyllinen ja tätä voidaan tehdä ryhmässä. Ja se vertaisuus on usein todella tärkeä tekijä siinä, että
päästään eteenpäin. Ja usein tuo motivaatio ja voimavarat on niin kuin ne ratkaisevat tekijät, että miten tulee siinä omassa työllistymispolussaan edistymään. Ja niihin molempiin me voidaan vaikuttaa, ei tarvitse ottaa niitä annettuna, että no voi tällä ihmisellä ei ole nyt motivaatiota, vaan me voidaan lähteä vuorovaikutukseen ja kertoa tietoa toivosta ja sisäisestä motivaatiosta esimerkiksi ja lähteä liikkeelle onnistumisen kokemusten kautta. Ja voidaan jopa oppia tavallaan tuosta negatiivisesta stressissä, missä asiat on uhkaavia tai koetaan, että ollaan vaaratilanteessa, niin pääsemään tämmöiseen positiiviseen stressiin, missä asiat onkin innostavia. Ne auttaa jaksamaan ja suoriutumaan paremmin. Koska just Suomessa niin työttömyys, niin sehän on tosi stressaava tilanne Suomessa johtuen näistä arvoista, kulttuurista esimerkiksi, yhteisöistä, niin tässä on dia, missä näkyy kolme erilaista tutkimusta, että miten se työttömyys vaikuttaa haitallisesti terveyteen ja hyvinvointiin. Niin, että on tosi tärkeää huomioida, miten stressaava se on ja tavallaan, että miten se pystytään se negatiivinen stressi muuttaa tämmöiseksi positiiviseksi stressiksi. Silloin kun mä aloittelin, niin me ehkä ajateltiin, että auttaisin ihmisiä tekemään ansioluetteloita ja katselisin paikkoja, mitä he voi hakea tai mihin voisi mennä opiskelemaan, mutta sitten sieltä löytyikin paljon muitakin tarpeita. Ja tuommoinen itsetunnon vahvistaminen, itsensä hyväksymiseen kaivataan tukea. Tosi monella on arjessa hankaluuksia, vastoinkäymisiä. Sitten tuo vuorovaikutus ja vertaistuki siinä omassa elämäntilanteessa ollaan. Ja kun nämä tulee jälkikäteen Annelle välittää, niin Anne välittää teille. Sitten tärkein kaikista on tuo toivo. Ilman sitä ei oikein mitään tapahdu. Ja kanssa toi tieto, mahdollisuukset opiskella tai tehdä työtä, niin se on ollut aika puutteellista. Että ei ihmiset tiedä, että on niitä erityisammattikouluja tai voi olla valmentavaa koulutusta tai tuon osuuskunnan kautta yrittäjyyttä voi silleen kevyesti kokeilla tai työtoiminnassa voisi omaa jaksamistaan testailla. Klubitaloistakaan ei tiedetä. Arttu oli tosi hyvä esimerkki, miten hän on siellä löytänyt elämänsä parhaat vuodet. Niin se voi olla tosi mullistavaa, että löytää tuommoisen yhteisön, missä saa just omien voimavarojensa mukaan tehdä erilaisia toimisto- tai muita tehtäviä. Niin se on osaamisen käyttäminen on tosi tärkeä meille kaikille. Tässä olisi nämä taidot, millä koen, että ihmiset on pystynyt sitten sitä omaa elämäänsä muuttamaan. Ja vaikka meidän valmennukset on kestänyt 10 viikkoa tai 5 viikkoa, niin pitkälti sen jälkeenkin ihmiset on pystynyt huolehtimaan voimavaroistaan ja edistää sitä vaikka työllistymistään. Ensimmäinen taito olisi tämä, että kokisi pienetkin arjen teot merkityksellisinä, että käy kaupassa tai tapaa ystäviä, niin kokisi, että hei, tämä on hyvä juttu, tämä auttaa mua eteenpäin. Joillekin se työ on niin suuri arvo, että he ajattelee, että no nyt mä kävin kaupassa, mutta mitä sitten, en mä vieläkään päässyt töihin. Ja se on tavallaan semmoinen paradoksi, että ne, jotka arvostaa kaikista eniten työtä, niin heillä on kaikista vaikein sinne päästä, koska heillä ei ole siellä arjessa asioita, jotka tois voimavaroja ja sitä kautta sitten jaksaisi edistää sitä omaa tilannettaan. Ja tähän voi vaikuttaa sitten semmoiset sisäinen puhe, millaisia odotuksia on itseä kohtaa, millaisia mahdollisia kielteisiä uskomuksia on itsestä, niin me kaikki voimme vaikuttaa tähän, että miten näitä arjen tekoja me koetaan sitten merkityksellisinä. Ja
motivaation kannalta olisi tosi tärkeää, että meillä olisi paljon positiivisia kokemuksia siellä arjessa. Amerikkalaisessa tutkimuksessa arvioitiin, että 85% olisi hyvä olla niitä hyviä kokemuksia ja vain 15% niitä huonoja kokemuksia. Se asettaa arjelle aika suuren haasteen, että saisi sinne niin paljon positiivisia kokemuksia. No, sitten toinen taito on tämmöinen, että osaisi asettaa itselleen onnistumisen tai siis tavoitteita ja osaisi pilkkua ne omaan arkeensa voimavaroja vastaaviksi askeliksi ja näin tuottaisi itselleen onnistumisen kokemuksia. Voisitte nostaa käden ylös, jos teillä on tänään ollut onnistumisen kokemus, niin katsotaan onko. No, sieltä löytyy. 5, 6 ja 7. No, tosi monella. Te olette jo aika hyviä tässä. Että se on tosi tärkeä taito, että osaa itse tuottaa näitä onnistumisen kokemuksia. Siellä työelämässäkin, jos ette kerran vuodessa on se kehityskeskustelu ja vaan siellä saa palautetta, niin sen parassa on tosi vaikea jaksaa se koko vuosi. Mutta sitten jos osaa itse vaikka että huomenna yritän soittaa 3 asiakaspuhelua, niin voisi niistä saada niitä onnistumisen kokemuksia. Ja jotkut osallistujat, niin he ei edes muista, koska heillä on ollut viimeksi onnistumisen kokemus esimerkiksi masentuneella ihmisellä, niin se voi olla todella tärkeää, että lähtee asettelemaan, on se sitten se tavoite sängystä nouseminen tai että saa puettua vaatteet päälle, mutta tässä valmennuksessa on ollut se hyvä puoli, että jokainen saa lähteä omista tavoitteista omien voimavarojen mukaan, niin lähtee hakemaan näitä onnistumisen kokemuksia. Ja se on jo useille tosi iso asia, kun he huomaa, että hei, mä pystyn itse vaikuttaa siihen omaan arkeeni. Mä pystyn näitä pikkujuttuja, tavoitteita, askelia asettaa sinne ja sitä kautta tuottaa itselleen näitä onnistumisen kokemuksia. Ja esimerkiksi yksi opiskelija, joka oli pitkään opinnoista ollut poissa, niin asetti tai mietti, että no kyllähän kaikki nyt lukee 10 sivua päivässä ja se ei sitten onnistunut ja sitten asetti uuden tavoitteen, osasi pilkkoa vähän pienemmäksi, asetti 4 sivua päivässä ja se onnistui ja siitä sai sen onnistumisen kokemuksen. Varsinkin jos on kuntoutuja, mielenterveyskuntoutuja, niin silloin jos näitä vastoinkäymisiä tulee 2-3, niin usein hyvin se sitten lopahtaa. Että se olisi tosi tärkeää pystyä näistä onnistumisen kokemuksista lähteä liikkeelle. Ja me oltiin esimerkiksi aikaisemmin ammatillisen kuntoutumisen tukipiste, niin vaikka se tavoite on liittynyt sitten tyttöystävän löytäminen, niin kun se on ollut oma tavoite ja siinä pystynyt harjoittelemaan näitä onnistumisen kokemuksia, niin se on ollut hyvä, että se. Ja ihmiset ovat olleet tosi viisaita, että heillä voi olla suurempia tavoitteita, itsetunnon parantaminen, työpaikan löytäminen, mutta kun on kysytty, että millä tavoitteella voisit ensi viikolla paremmin, niin tosi moni aloittanut liikunnan lisäämisestä, että se on ollut semmoinen helppo, mihin on ollut sillä hetkellä valmiita ja sieltä kun saanut onnistumisen kokemuksia, niin sitten on ollut valmiita noihin suurempiin haasteisiin. Sitten kolmas taito voisi olla tämmöinen, että tunnistaa toivon ja motivaation, että mitkä asiat itselle tuo sitä toivoa, mitkä asiat tuo motivaatiota, mitkä asiat kiinnostaa ja sitä kautta sitten ylläpitää näitä toivoa ja motivaatiota. Voimavarojen säätely kanssa, että tunnistaa asioita, mitkä vie voimavaroja, mitkä tuo voimavaroja ja osaa sitten tietyissä tilanteissa tehdä ensin ehkä asioita, mistä saa voimavaroja ja sitten lähteä niiden haasteiden kimppuun. Tai että osaa, kun tulee se huono päivä, niin osaa silloinkin tehdä jotain, mistä saa voimavaroja vähän lisää. Että se on hyvä olla semmoinen etukäteissuunnitelma. Sitä on vaikea sillä huonona päivänä keksiä, että mitäs voisi tehdä, mutta esimerkiksi Marja-Liisa Kirvesniemi oli semmoinen takki päälle ja ulos. Se oli hänen helppo toteuttaa huononakin päivänä. Meillä jokaisella voisi olla joku yksinkertainen ohje, mikä
voisi toteuttaa huonona päivänä, ettei tule huono päivä, huono viikko, huono kuukausi. Sitten se käy koko aika vaikeammaksi, suunnan muuttaminen. Ja näistä onnistumisen kokemuksista on tosi hyvä lähteä liikkeelle. Ja tavoitteet, niiden avulla me voidaan löytää se suunta elämälle. Tosi moni nuori on mulle sanonut, että ei ole mitään suuntaa elämässä, mutta että jos saadaan näistä tavoitteista innostumaan. Ja jotkut ei pysty, meillä on ensimmäisellä kerralla näitä tavoitteita aseteltu, niin jotkut ei silloin saa oikein mitään mieleen. Ja voi mennä toinen, kolmaskin kerta, mutta yleensä siinä vaiheessa sitten jo, kun kuulee muiden tavoitteita ja mitä he elämästään lähtee tavoittelemaan, niin sitten sitä alkaa itsellekin syntymään ajatuksia. Tavoitteiden avulla me pystytään, ihmisellä on tämmöinen superkyky, että me pystytään mahdottomasta tekemään mahdollista, että meillä on lentokoneet ja avaruusmatkat ja ties mitkä jossain vaiheessa tuntunut ihan mahdottomilta, mutta niistäkin on tullut mahdollista, kun on vaan jatkettu yrittämistä. Ja ihminenkin voi kokea, että tässä elämäntilanteessa minulla on vain nämä mahdollisuudet enää jäljellä, mutta jos vaan jatkaa samaan suuntaan etenemistä, ja, niin sitten jossain vaiheessa ollaankin ihan uusien mahdollisuuksien maailmassa. Tarpeet on semmoisia, mitkä olisi tärkeää tunnistaa, samoin kuin arvot. Ne molemmat on semmoisia, että jos me pystytään tekemään meidän arvojen mukaisia asioita, niin se tuottaa meille hyvinvointia. Jos me tehdään meidän arvojen vastaisia asioita, niin se usein ahdistaa ja on raskasta. Ja jotkut ei niitä tunnista ja se on tosi vaikeaa sitten tavallaan, mistä se huonovointisuus esimerkiksi johtuu, jos se, niin kuin yksi osallistuja sanoi, kun terapeutti ehdotti, että jutellaanko näistä arvoista, niin hän sanoi, että ai mistä? Ja sitten kun hän jutteli niistä, niin hän just totesi, että tosi moni, mikä arjessa on ollut ahdistavaa ja vaikeaa, niin se on ollutkin hänen arvojensa vastaista. Tarpeet on myös sellaiset, mitkä kun ne tyydyttyy, niin syntyy positiivisia tunteita ja sitten jos ne jää tyydyttämättä, niin syntyy negatiivisia tunteita. Ja tässä on tosi tärkeää huomata, ettei synnykään tavallaan neutraalia, jos ne tarpeet ei tyydyty, niin se ei olekaan neutraali tilanne, vaan niistä tulee näitä negatiivisia tunteita. Ja sen takia voisi olla tärkeää oppia kuuntelemaan niitä omia tarpeita ja asiantuntijalle jopa toisten tarpeiden kuuntelu, että pystyisi asiakkaan tarpeita kuuntelemaan. Ja esimerkiksi semmoinen aggressiivinen asiakas, niin siellä voi olla joku tarve, mikä ei sillä hetkellä tyydytty, voi liittyä turvallisuuteen tai jonkin muuhun. Mistä sitten olemalla vuorovaikutuksessa voidaan saada se tilanne laukeamaan. Se, että meillä syntyy näitä negatiivisia tunteita, niin se usein sitten vaikeuttaa sen tarpeen tyydyttämistä. Että jos meillä on esimerkiksi pariskunta kotona, niin eipäs mennä siihen, kun kello käy noin nopeasti. Tässä vaan välttely on se, mikä synnyttää eniten psykologista kärsimystä ja sitten voi näiden epäonnistumisen korjatakin oppimisella, että jos meillä on tavoite, jota me ei saavuteta, niin me voidaan kuutta kysymystä hyödyntää ja sitä kautta saada edistettyä sitä asiaa, eikä jouduta tuohon välttelyyn, mikä mielenterveyskuntoutujilla esimerkiksi työllistyminen, jos katkeaa, niin heillä voi mennä 3, 5, 8 vuotta ennen kuin he uudestaan yrittää. Ja se on ihan kansantaloudellisesti, ei semmoista saisi tapahtua. Niin tämmöisten kuuden kysymyksen avulla me esimerkiksi voidaan sitten lähteä edistämään sitä asiaa ja se ei jää kesken, se ei jää siihen välttelyn tilaan. Meillä on semmoinen toivo ammattilaisen työvälinäkoulutuksia ja siellä just toivosta ja
sisäisestä motivaatiosta, itsemyötätunnosta on tämmöisiä tietopaketteja ja vertaisten kokemuksia kerätty. Ja niiden avulla niin ihmiset on sit pystynyt sitä omaa elämäänsä muuttamaan ja työllistymään sitten, että se on se tehokkain keino työllistää, että jos me ihminen saadaan suunnilleen päivittäin tekemään asioita työllistymisensä edistämiseksi, niin silloin menee jo tosi hyvin. Ja toivon, että me ollaan koulutettu jo yli tuhansia näitä ammattilaisia näistä asioista, mistä tässä oli tämmöinen pintaraapaisu, mutta toivoisin, että esimiehet ja päättäjät, ne jotka suunnittelee, niin antaisi mahdollisuuden, että tämä vaatii kuitenkin vähän enemmän siinä alussa aikaa, että me saadaan nämä taidot välitettyä sille ihmiselle työttömälle, mutta sitten kun ne saadaan, niin sitten hän pystyy paljon tekemään asioita, mihin meidän ei tarvitse sitten olla muuta kuin ehkä taustatukena. Ja toivon, että kanssa mietitte, että kokemusasiantuntijoiden vertaisten käyttöä, että miten heitä pystyy hyödyntämään, että he usein pystyy nopeuttamaan sitä prosessia ja saa sen vuorovaikutuksen ihan eri tasolle tosi nopeasti, ja samoin ryhmät usein nopeuttaa sitä, että pystytäänkin vaikeistakin asioista tosi nopeasti keskustelemaan. Kiitoksia tästä mahdollisuudesta tulla kertomaan tämmöisestä valmennusmenetelmästä, ja toivon, että näen teitä koulutuksissa tai että saatte näitä käyttöön siellä omassa arjessanne. Kiitoksia Jyrkille mainiosta puheenvuorosta. Mennään sitten eteenpäin ohjelmassa. Ja siellä Saila onkin jo vapaana tai valmiina. Ja hän kertoo Lahden alueen työllisyysverkostosta meille. Ole hyvä. Yes, tervehdys vaan kaikille. Mä oon tosiaan täältä Lahden puolelta ja Lahden diakonialaitoksen eli Dilan työllisyyspäällikkö Saila Immonen. Ja sain pyynnön tulla kertomaan Lahden alueen työllisyysverkostosta tänne yhteistyölle parempaa palvelua -webinaariin ja oikein ilolla teille kerronkin työllisyysverkoston toiminnasta. Mutta muutama sana lyhyesti meidän Lahden diakonialaitoksen organisaatiosta, eli itse olen täällä nuoriso- ja työllisyyspalveluiden puolella. Ja nuoriso- ja työllisyyspalvelut on yksi toiminta-alue täältä meidän palvelu- ja liiketoiminnasta. Ja täällä nuoriso- ja työllisyyspalveluiden puolella myös sitten tätä Lahden alueen työllisyysverkostoa koordinoidaan. Ja on täällä meidän toimesta se sitten koottu tuossa vuosi sitten. Se, mistä kaikki alkoi työllisyysverkoston suhteen, niin kaikki alkoi siis siitä, kun maaliskuussa 2021, eli vähän reipas vuosi, takaperin pidettiin tämmöinen työllisyyswebinaari Päijät-Hämeen sosiaali- ja terveysturva ry:n toimesta, josta sitten nousi tämmöinen mahdollisuus esiin, että voitaisiin perustaa työllisyysverkosto Lahden alueelle, mikäli ihmiset kokee, että sille on tarvetta. Oli tarvetta. eli siihen aikoihin alkoi myös nämä työllisyyden kuntakokeilut sitten pyörimään ja niin Lahdessa kuin monessa muussakin kohdassa törmättiin muun muassa niihin asiakasohjautuvuuksien haasteisiin aika rankallakin kädellä ja sitten ruvettiin miettimään, että okei, että no miten sitten voitaisiin tätä asiakasohjausasiaa tukea erityisesti siellä kuntakokeilun puolella. Ja siitä sitten työllisyysverkosto sai alkuunsa. Eli Dila osoitti halukkuutensa tähän työllisyysverkoston kokoamiseen ja koordinointiin, ja meidät sitten myös meidän iloksi valittiin tähän tehtävään mukaan. Eka tapaaminen pidettiin semmoinen vähän reipas kuukausi siitä, kun tämä työllisyyswebinaari oli, eli tuolla huhtikuun ihan loppupuolella 2021 keväällä, ja siitä sitten lähdettiin niinku yhdessä työllisyysverkoston jäsenten kanssa pohtimaan, että minkälaista työllisyysverkostoa me halutaan yhdessä lähteä rakentamaan. Mutta Lahdessa ei ole aiemmin ollut tämän tyyppistä työllisyysverkostoa, joka kokoaisi nimenomaan yli organisaatiosektorirajojen ihmisiä ja organisaatioita yhteen, että mukana meillä on niin kaupungin tai kunnan väkeä ja on yksityisiä palveluntuottajia ja kolmatta sektoria ja niin edespäin, hyvin monipuolisella otannalla.
Työllisyysverkoston tavoitteena on ihan ensisijaisesti koota niitä palveluita yhteen, eli näitä työllistymistä edistäviä palveluita Lahden alueella on ihan valtava määrä, kun laskee kaikki tämmöiset niin kuin pysyväluonteiset toiminnot, hankkeet, työtyyppihankkeet ynnä muut mukaan, niin se on aika laaja se paletti. Ja totta kai myös sitten, kun kootaan niitä palveluita yhteen, niin siitä automaattisestikin seuraa sitä verkostoitumista, mutta erityisesti haluttiin siihen verkostoitumiseen panostaa. Ja lisäksi sitten nousi työllisyysverkostosta tämmöinen niin kuin tarvekin ja sitä kautta myös tavoite siitä, että halutaan saada syvempää tietoa niistä näiden alueiden palveluista sen takia, että voidaan tukea asiakasohjausta täällä Lahden alueella ja sitä kautta myös sitten se kuntakokeilun koppaaminen mukaan siihen työllisyysverkoston kelkkaan. Ja toki myös se tiedon jakaminen asiakkaille. Eli halutaan, että työnhakija-asiakkaat kanssa tietää sen, että minkälaisia, miten valtavan laadukkaita, hienoja palveluita täällä alueella on heidän työllistymisen tukemiseksi tarjota. Työllisyysverkostosta on paljon puhuttu yhdessä tekemisestä, eli on puhuttu siitä, että työllisyysverkostossa tehdään yhteistyötä, mutta sitten se on oikeastaan käännetty tähän yhdessä tekemisen puheeksi. Ja mä itse katson sen näin, että se on vähän niin kuin yhteistyön next level ikään kuin. Eli silloin ihan aidosti tehdään asioita yhdessä ja kädet savessa tehdään niitä hommia. On kova tahtotila siihen, että saadaan ne asiat eteenpäin ja kova tahtotila siihen, että halutaan rakentaa yhdessä työllisyysverkoston kanssa tämmöinen niin kuin turvaverkko, minkä läpi se työnhakija-asiakas ei pääse tipahtamaan. Eli se, että se aina löytyy jonkunnäköinen tai jostain joku organisaatio, mikä tarjoaa just sille työnhakija-asiakkaalle oikeaa palvelua ja oikeaan aikaan, mitä se asiakas tarvitsee. Ja yhdessä tekemiseen liittyy paljon myös tämmöinen niin kuin yhteinen vuorovaikutus, viestintä, konkreettiset toimet, eli perinteinen, että sanoista tekoihin, niin sitä on paljon tehty ja sitä tullaan toivottavasti jatkossakin paljon tekemään. Ja nyt kun koronakin tästä helpottaa, niin se mahdollistuu myös taas sitten kaikki live-tapahtumat ynnä muut. Mutta se, mitä on jo tehty. Jäseniä on ensinnäkin noin 80 tällä hetkellä, eli oikein mukavan kokoinen verkosto meillä on. Ja meillä on yhteinen Teams-alusta, missä on kaikki nämä työllisyysverkoston jäsenet, ja sinne Teams-alustalle on kerätty just kaikki tarvittava tai kaikki mahdollinen materiaali ynnä muu tämmöinen niin kuin jakamiseen laitettava esitteet ynnä muut tiedot. On tehty yhteinen tämmöinen palveluiden palvelukoonti, mä sitä tuossa teille vilautan kohta vielä erikseen, mutta sitä on koottu tuossa vuosi sitten kesällä. Ja viime syksynä tehtiin kyselyä työllisyysverkoston jäsenten kokemuksista liittyen kuntakokeiluun ja siellä, että minkälaisia toiveita heillä on tähän työllisyysverkoston toimintaan. Ja täytyy kuntakokeiluväelle kyllä antaa suuri kiitos siitä, että he on kanssa yhdessä tehden tätä verkostoa luonut ja vienyt eteenpäin ja kehittänyt, että kovasti kuntakokeilussakin on muun muassa asiakasohjautuvuuteen liittyviä asioita keskusteltu, ja he on kyllä niin kuin tosi upeasti lähtenyt mukaan, ja heillä on kanssa kova tahtotila näiden asioiden edistämiseen. Lisäksi on ollut tämmöistä Padlet-ideointia, että minkälaisia työnhakija-asiakkaille suunnattuja tapahtumia voitaisiin järjestää. Se on ehkä tämä meidän viimeisin asia, mitä on tehty työllisyysverkostossa, ja toki meillä on ollut tapaamisia, yhteensä 7 tapaamista tässä vähän reippaan vuoden aikana, mikä on ihan mukava määrä. Osittain on ollut, tai suurin osa on ollut Teamsissa, mutta sitten on ollut myös tämmöisiä niin kuin hybridi- tai live-tapahtumia, ja viimeisin meillä oli tuossa vähän vaille kuukausi sitten, jolloin käytiin muun muassa ajankohtaisia asioita läpi. Sitten meillä on ollut tämmöisiä teemallisia Teams-esittelyitä kuntakokeilun omavalmentajille suunnattuna, ja tällä me halutaan just tukea sitä heidän asiakasohjaustaan. Eli me viime marraskuusta lähtien ollaan kerran kuukaudessa vähän tämmöisenä niin kuin Teams-aamukahviperiaatteella
pidetty tapaamisia, mistä sitten tulee tai mihin tulee kuntakokeilun omavalmentajat sitten linjoille kuuntelemaan, ja jokaisella tapaamisella on aina joku teema. Ja no, valmennuspalveluita me jaettiin moneenkin eri tapaamiseen, koska niitä on selkeästi eniten tällä alueella, ja sieltä ollaan sitten teemoteltu valmennuspalveluita muun muassa yksilövalmennukseen, ryhmämuotoiseen valmennukseen ja erityistä tukea tarvitsevien asiakkaiden valmennukseen. Ja tuossa on noita muitakin teemoja, mitä on käyty läpi, ja mä oon aina ollut näissä teemallisissa Teams-esittelyissä mukana vähän jakamassa puheenvuoroja ja kellottamassa näitä esittäjien puheenvuoroja, ja jokaisen Teams-esittelyn jälkeen mä aina kerään sitten tämmöisen manuaalin, ja manuaaliin kerätään lyhyesti sitten kustakin esittelyvuorossa olevasta organisaatiosta, että mitä palvelua tarjoaa ja kenelle ja koska ja miten sinne pääsee ja yhteystiedot ynnä muut. Eli jokaisesta esittelystä jokainen kuntakokeilun oma valmentaja saa tämmöisen tiiviin paketin, tietopaketin tämän manuaalin kautta. Ja sitä myötä sitten toivotaan myös, että se niin kuin hahmottuisi heille selkeämmin just, että mitä kaikkea onkaan tarjolla just aina siihen tiettyyn teemaan liittyen. Ja tästä sitten todennäköisesti tullaan tekemään kysely varmaan ehkä nyt kesälomien jälkeen. Nyt on jo osa varmaan karauttanut kesälaitumia kohti, niin tuossa varmasti sitten elokuun puolella. Eli et jatketaanko näitä esittelyitä ja jos jatketaan, niin missä muodossa jatketaan, että onko se sitten joku tämmöinen, mihin kutsutaankin kaikki mukaan, ketkä on vaan aiheesta kiinnostuneita, vai pidättäydytäänkö sitten tässä kuntakokeilu omavalmentajissa, vai miten tehdään. Ja mitä on meneillään juuri nyt, niin juuri nyt me suunnitellaan tämmöisiä asiakkaille, työnhakija-asiakkaille suunnattuja tapahtumia, ja tätä varten on koottu nyt sitten työryhmä, joka työstää suunnittelua eteenpäin, ja meillä on tarkoitus nyt sitten, no ehkä tänä vuonna sitten koeponnistaa ensimmäinen tapahtuma työnhakija-asiakkaille, ja on tämän työryhmän kanssa nyt sitten pohdittu näitä, että minkälaiset teemat ehkä kiinnostaisi niitä työnhakija-asiakkaita, ja tästä me muun muassa tehtiin sitten tämmöinen Padlet-kysely kanssa sitten eteenpäin, ja tällä hetkellä näyttää siltä, että nämä tapahtumat tulee toteutumaan näiden kahden teeman ympärille, eli toinen teema tulee liittymään tulevaisuuden työelämään ja opiskelun eri mahdollisuuksiin. Todettiin, että paljon on edelleen sellaisia opiskelumahdollisuuksia, mistä työnhakijat ei ole tietoisiakaan, koska moni esimerkiksi kuvittelee, että ammattikorkeakouluun mennään vaan sieltä sen niin kuin yhteishaun kautta, eikä välttämättä tiedä esimerkiksi polkuopinnoista tai vastaavista, niin haluttaisiin saada myös näitä asioita tuotua sitten tietoon. Ja toinen on teema liittyy välityömarkkinoihin, eli se, että minkälaisia mahdollisuuksia esimerkiksi työkokeilulla tai koulutuskokeilulla tai muulla vastaavalla voi saavuttaa, ja just, että minkälaista eri valmennusta on tällä alueella tarjota. Ja näitä nyt pohditaan tällä hetkellä, että miten me saadaan sitten ihmiset innostumaan tänne, että onko se ilmainen ämpäri, Lahti on aina ilmaisten ämpäriä luvattu maa, vai miten me saadaan työnhakija-asiakkaat lähtee liikkeelle näihin tapahtumiin, ja sitäkin on pohdittu kuntakokeilun väen kanssa, että tulee nämä tapahtumat olemaan muun muassa sit asiakkaita velvoittavia, eli voisiko tämä tapahtuma ehkä toimia yhtenä semmoisena, mikä kuittaa vaikka yhden työnhaun tämän uuden asiakaspalvelumallin mukaan tai vastaavaa, että näitä pohditaan. Tulevia tapaamisia meillä on palvelutorityöryhmien tapaamisia, eli just nämä tämmöiset näiden tapahtumien suunnitteluun liittyvät työryhmät ja sitten ehkä verkostotapaamista. Aika juoksee, yritän olla ripeä. Hyötyjä ja kehittämistarpeet on pohdittu. Hyötynä ihan ehdottomasti se verkostoituminen ja se yhdessä tekeminen ja kädet savessa ja yhteen hiileen puhaltaminen, mikä on jotenkin ihan mahtava meininki ollut nyt tässä meidän työllisyysverkostossa, ja toki benchmarkkaus, ja myöskin mä tässä vähän aika sitten kirjasin muun muassa tuonne Into ry:lle yhden blogitekstin tästä työllisyysverkoston toiminnasta, niin just se, että saadaan tätä ideaa ja ajatusta ja innostusta jaettua myös muualle Suomessa. Ja palveluiden tutuksi tuleminen ja se kaikki semmoinen tietoinformaatio, mitä saadaan esimerkiksi palvelukoonnin kautta jaettua helposti kaikille.
kehittämistarpeitakin on, niihin en ehkä sen enempää tässä kohtaa sitten pureudu, mutta ollaan muun muassa paljon pohdittu sitä, että miten palvelukoontia voisi kehittää eteenpäin. Ja tässä kohtaa mä vilautan teille tuon palvelukoonnin. Se löytyy täältä dila.fi ja täältä, jos valitsee työllisyyspalvelut ja Lahden alueen työllisyysverkosto, niin täältäpä tämä löytyy. Ja tämä palvelukoonti toimii siis tällä periaatteella, että tästä klikkaillaan ensin auki tämä kansikuva. Ja sitten jos me halutaan tarkastella vaikka valmennuspalveluita, niin me klikataan tämä valmennuspalveluiden pallukka auki ja meille aukeaa sitten täältä tämmöinen listaus kaikista näistä organisaatioista, ketkä tarjoaa jonkunnäköistä valmennuspalvelua tällä alueella. Mutta tätä pystyy täältä sitten katselemaan ja tämä on kaikkien saatavilla, koska halutaan nimenomaan just, että sitä tietoa saataisiin jaettua hyvin niin kuin läpinäkyvällä tavalla. Mutta tätä voi täältä käydä katsomassa. Kello on 14.45, just onnistuin kirimään, mutta jos on kysymyksiä, niin heittäkää ilmoille. Kiitos Saila. Ja tämä oli hyvä myös tämmöinen niin kuin rakenteellinen näkökulma ja sellaisesta, niin kuin sanoitkin, tämä yhteistyön next level yhdessä tekeminen, joo, että siellä tehdään kuntakokeilun kanssa ihan aidosti yhteistyötä. Kyllä, joo, kuntakokeilus on ollut haasteita niin Lahdessa kuin muuallakin, missä se on lähtenyt silloin käyntiin, mutta se on jotenkin niin kuin mun mielestä hirveän ihailtava piirre siellä kuntakokeilun puolella, että vaikka sielläkin on väki muun muassa vaihtunut, niin silti se semmoinen halu tehdä yhdessä asioita paremmin ja nimenomaan halu saada niin kuin niitä asioita ja palveluita kohdennettua sitten sinne asiakkaille päin, mutta suuri kiitos kuntakokeilun väelle kyllä tästä. Ja suuri kiitos Saila, että tulit kertomaan meille tästä verkostosta. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia.